Nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että sähköt on autossa käytössä, eli nämä hupipuolen sähköt. Ja täällä pääsi ensimmäisiä valoja kytkeen päälle ja laittaa. Ja no, vihdoin tuli alasulakekeskukset, nuo pikkuset sinne sitten vielä, niin sai laittaa ne ja akut on kytketty. Ja tosiaan täällähän meillä on nyt käytössä tämä mahtava järjestelmä. Ja täältä pääsee sitten ohjaa kaikkia laitteita erikseen. Inverteri nyt ei ole päällä, kun ei ottaa 230 kuormaa tällä puolella. Ja sitten taas ei tarvinnut ladata akkuja, ne on täynnä nuo akut. Niin. Mutta mahtavasti se verkki niin vähän jännitti, kun ei päävirä päälle, mutta kyllä se siitä aika kivasti tai voisin sanoa, meni niin kuin sutjakkaasti, ei ollut mitään ongelmia, asetuksia vain kävi läpi. Tänne tosiaan tuli yksi keskus, tuommoinen alakeskus, siellä on 12 paikkaa. Sitten tuossa täällä ruumatilassa, en tiedä näkyykö, ei ole nyt valoa tässä, mutta täällä nyt on tuo yksi alakeskus, niin kuin pääsulakkeita, ja sitten tuossa on 12 oli pikku 6 paikka ja sitten 24 sitten on 12 paikkana ja sitten tuo DC-DC-konverteri siinä, joka antaa sitten sinne 12, syöttää sen verran kun tarvii. Ja tässä tosiaan sitten on tätä sähköjärjestelmää ja kivasti ne mahtui tähän kaikki ja ne on siellä remmillä kiinni ja siellä on sitten päävirtakytkimet, kummallekin akulle on oma kytki. Ja tuolla näyttelee punaista valoa, kun siinä ei ole mitään kuormaa kytketty eikä se ole sulaketta, niin se luulee, että se sulake on palannut. Mutta tällä puolella sitten kaikki löytyy ja aurinkopaneelithan nyt ei ole piiri auki, kun turha täällä hallissa koittaa keräillä virtaa. Niin. Ja sitten tosiaan syöttöhän tuli laitettua silloin aikaisemmin jo tuohon inverterille ja nyt on keskus saanut virrat tänne, tulee 10 neliöä syöttö tänne ja sieltä lähtee sitten vikavirtojen kautta molemmat lähtee sitten ja jakaa tuonne autoon, mutta siellä päässähän niitä ei vielä kytkettykään, niin ei pääse kokeilemaan sen verran vaan, että tuohon päävirtakytkimille tuli 230 hyvin ja näytti inverteri pelittävän, että vielä pitää päivittää noihin softat, että se vähän muuttuu se käyttöjärjestelmä siinä käyttöpaneelissakin, että se on nyt pikkusen tommonen Neuvostoliiton aikana, että hyvä siitä tulee. Ja tosiaan tuonne perälle autohon tuli laitettua yksi keskus myös, eli nyt saa sitten otettua tähän puoliväliautoon tuolta niin kuin alakerrasta. Ja sitten täällä on sitten täällä on yksi keskus nyt sitten vielä. Ja siitä vielä suojat puuttuu, mutta nyt on ainakin virtaamista lähtien ja moni homma vähän vaatii sitten tuossa just niin valoja ja kaikkia rupeat laittamaan paikalle, niin se olisi hyvä saada heti koettettua, että pelittääkö, että ei sitten viimeisenä päivänä kun valmiissa niin koettaa, että kaikki toimii. Ja tosiaan kamerajohto, niitä tuli kytrettyä, niin tuolla perälle on nyt veetty 3 syöttöä ja ne pitäisi vielä laittaa niin kuin ennen kuin saa tuosta laittaa sitten niin kuin piuha kiinni roikkuun tuonne oikealle paikalle, niin ne pitäisi suunnata, pitää laittaa virtanäyttöön ja sitten tässä joku kaveri tuohon pitää sitä kameraa, että saa sen sitten niin kuin oikeaan paikkaan katsoa tuosta näytöstä suoraan. Tässähän meillä on se tosiaan tämmönen, mitä tämä nyt on, tämä on joku 10-11 tuumaa, kun se oli näyttö ja siihen pystyy sitten jakamaan ne niin monta kameraa, 6 siinä on maksimissaan kameran paikkoja. Montako ne haluaa, se voi laittaa vaikka
vaikka mihin, mutta ei mä se keulalla tarvitse periaatteessa kameraa omasta mielestä. Hyvä peilitautunsa, mutta mahdollisesti ehkä tonne sivulle voi olla, että laitan tuohon, missä on sitten tuo vesitäyttö esimerkiksi. Niin. Ja sitten tuo jätevesipoisto, että mahdollisesti jos siihen jonkun, mistä pystyy sitten katsoa tarkasti, kun ajaa johonkin kaivon viereen tai johonkin, näkee sitten siitä, että siellä on. Ja siinähän on sellaiset triggerit niille kameroille sitten, että voi laittaa kytkimellä vaan virasyöttö, niin se heittää sitten, jos haluaa yhtä tiettyä vaan katsoa sitten, niin pystyy nopeasti laittaa se päälle. Niin kytkimen kautta jollekin kameralle, niin saa semmoisen signaalin vaan sinne. Sitten, ja tämmöisen laitoin tuohon näille valoille. Nämähän on ihan himmenettävät nämä valot täällä, että tämmöinen perusmutikka, ja sitten kun sitä painaa, niin se sitten sammuu. Siinä on toiselle paikka sitten tuossa, siihen tulee sitten mahdollisesti tänne kattovalot sitten, kun tänne tulee semmoinen epäsuora valo takaa ilmeisesti. Näin mä sen menen, kyllä mä sen varmaan laitan. Niin sitten varmaan sille oma mutikko tohon. Ja sitten keittiövaloille laitoin tänne tämmösen, hankala oikein, tässä ei tuota alhaalla oikein mitään paikkaa mihin se laittaisi. Niin oikein ei ole niin paljon tilaa missään tässä semmoista järkevää kohtaa mihin se laittaisi, niin mä ajattelin, että laitetaan tuohon hyllyyn alle, niin se on tuossa sitten. Ja siinä on tuonne hipasukytki. Ja sitten sitä kun pitää pohjassa, niin sillä saa sitten himmennettyä. Tuosta vielä puuttuu diffuusori välistä tuosta, eli se kansi siitä niin sanotusti tuosta. Niin se vielä paikalle siihen ja päätykappaleet. Liesituuletin tulee sitten tähän ensimmäinen 60 senttiä. Se on vähän siinä ja tässä, että mihin se sattuu se poistoputki. Mä yritän se pihalle laittaa. Siinä oli aika lailla keskellä se. Niin se on semmoinen littana 60 kertaa 30, kun se oli, niin se tulee tänne, että se oli aika takana se putken paikka. Ja sitten kun täällä on tuo alumiinikisko täällä, tai tämä seinä autonoma, mikä täällä on ollut, niin että miten se nyt sattuu siihen, miten se reijä saa tehtyä. Ehkä se onnistuu, joo. Ja sitten noita niinku pumppuja ja noita muita sähkölaitteita, mitä tuolla ruumassa tai näitä tekniikkapuolella, niin en ole vielä lähtenyt koittaa, että täällä olisi sitten hanat ja sun muu paikalla, kun noita vesijuttuja koittaa. Ja dieseliä en ole vielä tuonne lämmittimille viihtynyt ottaa. Katso niitä sitten lähempänä tuolla, kun tässä vähän, vaikka kelikki vähän paranee, niin viihtii tuo dieselihommaa ehkä täällä hallissa nyt ruveta kärryttää ja kokeilemaan, että miten sitä tulee. Että sen pystyy sitten myöhemminkin. Mutta semmoista joo, pikkusen aina etenee. Ei ole yksi ilta kun tekee, niin se ei ihan kauheasti etene, että muutama sitä ja tätä pikkujuttuja tekee ja sitten se kello onkin jo niin paljon, että lähtee laittaa lapsia nukkuun ja kaikkia semmoista, että on ollut muutamia työpäiviä nyt tässä myös niin kuin pois töistä ja tässä hallilla, mutta ei sitäkään määrää sen enempää voi tehdä, että pitää välillä töissäkin käydä. Mutta ehkä tämä tästä vielä nyt rupeaa niin kuin enemmän tulee sitä näkyvää, kun nuo sähköhommatkin nipussa, että niin kuin isommat hommat niissä sähkö onhan tässä koko ajan sähköhommia saa tehdä samalla kun tekee muutakin, mutta ne pääjärjestelmä on nyt niin kuin kondiksessa ja toimii ja mahtava tuo järjestelmä, niin pystyy kaikkea mahdollista ohjailemaan ja sun muuta sillä tekee. Niin näkee ne tankkisensorit tosiaan, ne voit muuten katsoakin tuosta näytöstä. Ne on tolleen tuosta kun menee tuonne päänäytölle. Niin täällä nyt on polttoaine, lämmittimen polttoaine ja siellä on 70 litraa ja sitten tuolla on puolikuutio sitten vesi tietenkin tyhjää näyttää, tyhjää ne on. Ja
Se meni hyvin, ne löytyi Antureista. Antureista löysi kyllä heti oikeat asetukset siellä, oomit ja sun muut, niin pitäisi pelittää, niin semmoista. Mutta joo, pitää jatkaa tätä puuhastelua ja tämmönen pieni tilannepäivitys, niin kyllä se tästä lähtee. Yes.